Ja meitä yhdistää tämmöinen vapaamielisyys ja halu uudistaa kirkkoa. Mä oon historiatutkija työtäni ja voin sanoa semmoisena lyhyenä johdantona, että 70 vuodesta asti on saanut kun seurakuntavaaleissa äänestää sillä tavalla, että ennenhän ne vaihtiin lähdössä kirkolla pienellä porukalla. Nyt on ollut tässä jo kohta 50 vuotta näitä tämmöisiä. Parish, some kind of parish. You've got to be careful with this, though, in case somebody manifests. Yes, yes, yes. To turn it like this, because sinners will grab the thing. Yeah. Okay. So I'm gonna. I know how people are. Kirkon suuntaan. Olla kirkon ystäviä tämmöisen aikana, jolloin kirkolla on aika paljon haasteita ja muun kanssa, että nämä on tärkeät vaalit jälleen, nyt tietysti tämä avioliittokysymys on, ja tällä kertaa se varmaan suurimpia vaaliteemoja, mutta on myös muita, kirkon talous ja tulevaisuutta. Tässä menee kohta seuraavaan tilaisuuteen, mutta toivotan kaikille oikein hyvää vaalityötä ja tsemppiä ja intoa tähän syksyyn. Kiitos Ville. Ja seuraavana kansanedustaja Pekka Haavisto. Homosexuality, and according to the word of God, that is sin. You do not support homosexuality as the church. No niin, hyvät ystävät. Calls it abomination! Abomination! This is not your platform. Abomination! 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 The Bible says that the church will be judged. The church will be judged. The church will be judged. Judgment starts in the house of God first. Judgment starts in the house of God first. This is not a true church of God. Amen. You wicked wolves. Seurakuntavaaleissa itse asiassa olen ensimmäistä kertaa äänioikeutettu, joten on kiva nähdä ehdokkaita täällä ja katsoa, että kenelle voisi äänensä antaa ja miettiä myöskin tehdä. Amen. Well done, sister. Watch your back. I know how these people are. Okay, we're going. Hey, she knows too. Yeah.